Ja sitten sinne Pekingiin, missä taivaallisen rauhan aukion verilöylystä on kulunut tasan 30 vuotta. Kiina on varautunut vuosipäivään pidättämällä aktivisteja ja kiristämällä internetin sensuuria. Myös turvatoimia on kiristetty. Kirjeenvaihtajamme tapasi pekingiläisen miehen, joka oli tapahtumapaikalla 30 vuotta sitten. Kesäisenä lauantaina taivaallisen rauhan aukio on todellinen turistirysä. Sen haluavat nähdä sekä ulkomaalaiset matkailijat että pääkaupungissa vierailevat kiinalaiset. 30 vuotta sitten näkymä aukiolla oli toisenlainen. Opiskelijoiden aloittamat mielenosoitukset olivat jatkuneet viikkoja. Mutta Kiinan johdon mielestä mielenosoituksista piti päästä eroon. 4. päivänä kesäkuuta sotilaat ja tankit vyöryivät esiin. Arviot uhrien määrästä vaihtelevat muutamista sadoista useisiin tuhansiin. Suurin osa ihmisistä sai surmansa kaduilla. Kuuluisa valokuva tankkeja vastustaneesta miehestä otettiin seuraavana aamuna. Nykykiinalaiset tulevat taivaallisen rauhan aukiolle ylpeinä Kiinan suuruudesta. Harvalla nuoremmista täällä olevista turisteista on mitään käsitystä siitä, mitä tämä paikka edustaa Kiinan historiassa, etenkin ulkopuolella, ulkomaailmassa. Heille ei koulussa opeteta asiasta juuri mitään. Liu ihmettelee, miksi edes vanhemmat eivät ole puhuneet tuon kevään tapahtumista lapsilleen. Nyt Kiina on jälleen samalla tiellä kuin 30 vuotta sitten aseiden hiljennyttyä. Kommunistinen puolue rajoittaa sananvapautta koko ajan tiukemmalla kädellä. Myös koulukirjojen kappaleet, joissa kerrotaan Kiinan historian ikävimmistä ajanjaksoista, ovat vuosi vuodelta lyhentyneet.